Niin, kiitoksia oikein paljon. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani tänne kaikille. Ja on todella hienoa ollut saada tämmöinen kutsu ja päästä osallistumaan tähän tapahtumaan. Ja olen siis Eeva Mäkinen ja tulen Kuopion konservatoriosta, muusikkotaustainen vahvasti. Lähden kertomaan tätä omaa hyvinvointitarinaa kertoen siitä, että olen tehnyt yli 30 vuotta työtä soitonopettajana. Siihen on liittynyt pianon, tsembalon, klavikordin, urkujen opetusta ja oman väitöstyön tiimoilta se työ on laajentunut myöskin, että olen tehnyt ammattikorkeakoulun puolella opinnäyteohjauksia, barokkikursseja ja jossakin vaiheessa jopa löysin itseni myöskin Kuopion konservatorion tai musiikkikeskuksen nimenomaan konservatorion historiallisten soitinten huoltajana ja virittäjänä. Ja parhaimmillaan työtehtäviä alkoi olla 9 erilaista. Ja siinä itsekin jäin miettimään sitten tätä hyvinvointia, että jos työkuva muuttuu erittäin sirpaleiseksi, se myöskin tuo siihen paitsi kiinnostavuutta ja haastavuutta, se tuo siihen myöskin kuormittavuutta lisää. Mutta tietämättä, että minusta tulee myöhemmin kulttuurihyvinvoinnin lähettiläs ja sen työn edistäjä, rakensin mieheni kanssa vuonna 1999 tällaisen tsembalon, jossa on tämä latinankielinen teksti, musiikki, ilon lähde, murheen lääke. Ja se on ihan omista käsistä syntynyt soitinrakennuskurssilla. Tässä toinen soitin, joka jo rakennettiin myöskin mieheni Jarin kanssa vuonna 1944. Tämä on klavikordi. Ja tähän kädentaitoihin ja taiteen hyvinvointiin sieltä hieman pilkottaa äidin minulle väitöslahjaksi tekemä käsityö. Ja tämä on tuolla meidän olohuoneessa. Tällä hetkellä enemmän koristeena, mutta minä odottelen sitten niitä eläkepäiviä, jolloin mä ehdin sitten taas soittaa enemmän. Pari sanaa omasta oppilaitoksestani. Tulen siis Kuopion konservatoriosta, joka on Suomen suurin musiikkioppilaitos. Meillä on 2620 opiskelijaa, 140 ihmistä töissä ja opettajien vahvuuskin on hieman yli 90. Ja meidän päätehtävä on lasten ja nuorten musiikki- ja tanssikasvatus ja sitten meillä on toisen asteen koulutus ja lisäksi meillä on tämä Itä-Suomen hyvinvointivoimala. Voimalan juuret on siellä meidän edellisen rehtorimme Anna-Elina Lavasteen innokkuudessa. Hän alkoi kehittää musiikin yksilöllistettyä opetusta ja sitten minä olen tullut tähän mukaan matkan varrella ja on syntynyt tämä ajatus, että me voitaisiin yhdistää eri toimijoiden resursseja ja edistää yhdessä monipuolisesti ja monialaisesti hyvinvointia. Mä jaan tämän esityksen, mulla on aika paljon kuvia, tämä pitää minut itse kuosissa. Puhun ensin tästä Itä-Suomen hyvinvointivoimalasta, sen jälkeen kulttuurisen hyvinvoinnin portaista, jotka me on rakennettu tässä viimeisen vuoden sisällä. Ja sitten kerron hetken kulttuurisote-hankkeesta ja päätän tämän esityksen videon, jossa me esitellään meidän toimintaa omaishoitajien ja hoidettavien parissa, joka on tämmöinen tutkimuspilotti. Siitä on lyhyt pätkä lopuksi. Eli Itä-Suomen hyvinvointivoimala, mikä se on? Sen taustalla on takuulla taiteesta ja kulttuurista hyvinvointia hankkeet. Olen ollut samoihin aikoihin liikkeellä kyselemässä näitä asioita tuolla ministeriössä, kun käynnistyi tämä taiteesta ja kulttuurista hyvinvointia ohjelma, joka oli 2010-2014. Takuulla-hankkeet on toteutettu yhteistyössä Kuopion konservatorion ja Kuopion kaupungin välillä. Niitä on toteutettu 7 kappaletta vuosien 2012 ja nyt vielä 2018 ja vielä jatkuu seuraavankin vuoden puolelle. Kyseessä on ennaltaehkäisevät, terveyttä ja hyvinvointia edistävät ja sosiaalista osallisuutta edistävät hyvinvointipalvelut. Painopisteenä on kohonneen riskin väestöryhmät ja sairastuneet. Eli täällä on selkeästi se meidän painopiste ja tässä me nähdään, että on todellista tarvetta tuella, että me ei ajauduta tänne kriisiytyneeseen tilaan, jonne meillä kohdistuu huomattavia kustannuksia.
Idea on ollut se, että me on tehty näitä Takulla-hankkeita, eli pilotointeja hyvin erilaisissa paikoissa, ja rinnalla kehitetty rakennetta, jonka nimi on siis Itä-Suomen hyvinvointivoimala. Mä en oikein nähnyt mitään muuta syytä, koska on saanut olla tässä niin kuin luotsaamassa tätä, kuin se, että tehdään käytännön tekoja ja viedään sitten sitä rakenteisiin. Itä-Suomen hyvinvointivoimalan kumppanuussopimus allekirjoitettuun kesäkuussa 2017 ja tavallaan nyt virallisesti olemme astuneet tähän vaiheeseen, että mä itse nyt olen vuoden alusta lähtien toiminut tässä kehitysjohtajana. Tämän voimalan johtajana on Kuopion konservatorion rehtori Esko Kauppinen ja sitten meillä on erilaisia työryhmiä tämän voimalan alla, joissa on näistä kaikista meidän kumppanuusorganisaatioista väkeä. Suurimmat näistä organisaatioista, jotka ovat mukana, ovat Itä-Suomen yliopisto, Pohjois-Savon sairaanhoitopiiri ja Kuopion kaupunki. Mutta niin kuin näette tässä, oikeastaan nämä voi luetella. Yliopisto, Kuopion kaupunki, konservatorio, siis sairaanhoitopiiri, Savon koulutuskuntayhtymä, Savon ja ammattikorkeakoulu, Taideyliopiston Sibelius Akatemia Kuopion yksikkö, sitten Ingmanin käsi- ja taideteollisuusoppilaitos ja sitten Kuopion Invalidit ry:n tämmöinen kansalaistoiminnan kehittämisen keskustukipilari. Voimala on siis moniammatillinen yhteistyöverkosto. Se on ekosysteemi. Sen tehtävä on kehittää työelämää ja koulutusta, ja se on, kuten jo sanoin, terveyden, hyvinvoinnin ja sosiaalisen osallisuuden edistäjä. Me on lähdetty, koska nämä Takulla-hankkeet on pääosin tehty konservatorion musiikin ja tanssin opettajien voimin, niin me on lähdetty siitä liikkeelle, mikä meille on ollut tutuinta. Ja se on ollut tietenkin lapset, nuoret, taideopetus. Eli se lähdettiin neuvolasta, päiväkodista, alakoulusta, siirryttiin sitten sairaalakouluun, sairaalaympäristöön, psykiatrian keskukselle, eli siirryttiin vähitellen tänne mielenterveyspuolelle, päihdepuolelle, haastavampiin ryhmiin. KYS on ollut erittäin mielenkiintoinen, tämä meidän kokeilut täällä erikoissairaanhoidossa, kerron niistä hieman hetken päästä. Ja sitten tietenkin tämä seniorien kanssa tämmöinen aktivoiva toiminta on hyvin tärkeä osa meidän työtä. Ja kun pari vuotta sitten tuli runsaasti meidänkin alueelle turvapaikanhakijoita, olimme ketteriä, pystyimme toimimaan eri kuntien alueella, koska meilläkin näitä hätämajoituskeskuksia ja vastaanottokeskuksia oli siinä Siilijärvi, Kuopio, Suonenjoki-alueella, niin me pystyttiin notkeasti toimimaan siinä yhteistyössä, olemaan siinäkin mukana. Ja viime talven haaste tai mahdollisuus on ollut tämä omaishoitajat ja hoidettavat, ja teemme myöskin etämusiikkilähetyksiä, että niitä on tehty sekä KYSin puitteissa lasten veri- ja syöpätautien osastolla niin kuin kotiin, kun on näitä kotihoitojaksoja. Ja sitten tällä hetkellä on esimerkiksi menossa tuonne Ylä-Savon soteen ja Lapinlahden kuntaan palvelukeskuksiin ja terveyskeskuksen vuodeosastolle tämmöistä aktivoivaa musiikkitoimintaa. Ja tällähän ei ole mitään rajoja, näitähän voi lähettää yhtä hyvin vaikka Espanjassa oleville senioreille. Voimalan painopiste on sosiaaliterveys, hyvinvointi ja kulttuurialojen välisessä yhteistyössä. Olemme työelämän ja koulutuksen uudistajia ja erityisesti me kohdistetaan tätä meidän niin kuin, painopistettä näihin kohderyhmiin, jotka työskentelevät lasten ja lapsiperheiden kanssa, syrjäytymisuhan alla olevien nuorten kanssa, päihde- ja mielenterveyskuntoutujien kanssa. Etniset vähemmistöt on yksi kohderyhmä ja sitten iäkkäät ihmiset. Ja siellä edelleen kulkee tuo sama kuva siinä sivussa, eli se painopistealue. Voimalan visio, joka juuri tammikuussa meillä oli strategiapäivä valittiin, se on uusi tapa tehdä työtä. Ja että se avautuu, olemme sopineet, että esittelemme aina tämän vision yhteydessä nämä kulttuurisen
hyvinvoinnin portaat, jotka käyn kohta teidän kanssa läpi. Nämä on vielä työn alla, mutta ne on rakennettu sitä varten, että me pystyttäisiin jollakin lailla selkiinnyttämään niitä mahdollisuuksia, mitä taiteella ja kulttuurilla on tässä hyvinvointityössä, että se ei ole vain yksi semmoinen kokonaisuus. Varsinkin nyt, kun meillä on tulossa tämä sote- ja maakuntauudistus, niin on tärkeää, että palveluiden järjestäjät ja sitten toisaalta palveluiden tuottajat, että me niin kuin osataan tarjota oikeanlaisille kohderyhmille oikeanlaisia palveluja ja että myöskin sitten sen vastaanottava ja mahdollisesti niitä ostava taho on tietoinen, että mitä mahdollisuuksia taiteen ja kulttuurin hyvinvointivaikutuksilla on. Ja tästä nyt sitten muutama sana. Ensimmäinen porras on esiintymistoiminta, näyttelyt, taideinvestoinnit, arkkitehtuuri. Yhteisessä ajattelussa monesti kulttuurinen hyvinvointitoiminta sijoittuu pääasiassa tälle portaalle. Tämä passiivinen osallistuminen on ehkä huono sana, koska aina kun me kuunnellaan musiikkia tai katsotaan tanssia, meillä tapahtuu paljonkin päässä liikettä ja aivot aktivoituu ja peilisolujärjestelmät ja niin edelleen. Mutta kuitenkin niin tämä on yksi taso. Ja nyt kun nämä portaat käyn läpi, niin tämä ei tarkoita, että mikään porras olisi parempi kuin toinen. Me tarvitaan kaikenlaista, mutta tässä on niin kuin tarkoituksena selkiinnyttää tätä ajattelua. Toinen porras on omaehtoinen harrastaminen. Se on aktiivista toimintaa. Sillä saattaa olla myös pitkälle luotsaavia vaikutuksia. Aamulla Jukka Vuori kertoi tästä työhyvinvoinnista ja jäin itse sitten miettimään sitä, että mä sain juuri ihan nyt noin kuukausi sitten aika mielenkiintoisen palkinnon työstäni. Mulla on sellainen nuori entinen oppilas, joka kutsui mut helmikuussa, että tervetuloa minun 40-vuotispäiville toukokuussa. Kutsun vain sellaisia ihmisiä, joilla on ollut tärkeä merkitys mun elämässä. Ajattelin, että siis tämä ihminen täyttää 40, hän on lopettanut 19-vuotiaana soittamisen ja hän kutsuu mut 40-vuotias päivilleen ja kokee, että mä oon tärkeä ihminen hänen elämässään. No mä miettimään, että me opetetaan taitoja, me luodaan elämyksiä, iloa ja että miten monta aspektia siinä on, että siis ne merkitykset näkyy hyvin monissa kerroksissa. Ja varmaan olen tuottanut nuorelle ehkä jotakin iloisia hetkiä, mutta kyllä hänkin tuotti minulle. Arvatkaa, menenkö sinne? Aivan varmasti. Kolmas porras on osallistavat taiteilijavierailut. Yhteisömuusikoita on teilläkin varmasti täällä alueella, yhteisötaiteilijoita ja taiteen soveltava käyttö. Usein niin kuin kaikkea tätä tämmöistä aktivoivaa toimintaa niin kutsutaan taiteen soveltavaksi käytöksi. Mutta me on niin kuin ajateltu silleen, että tässä niin kuin, tästä on niin kuin selkeästi jo aktivoivaa ja se osallistaa kohderyhmää. Siellä on ehkä niillä ihmisillä niitä pedagogisiakin taitoja, ei välttämättä. Se voi olla hyvin korkeatasoista, mutta se on vielä niin kuin satunnaista, lyhytkestoista ja henkilökuntaa ei ehkä aktivoida tai sitouteta niin voimakkaasti. Tässä on kuva palvelukeskuksesta, Puijonlaaksosta, Kuopiosta. Siellä meidän muskariopettaja, joka on myös toiminnallinen musiikkiterapeutti, aktivoi vanhuksia ja siellä on entinen kunnallispoliitikko tärkeässä roolissa apuohjaajana. Ja täällä hän lauloi ja lausui runoja ja hyvin aktiivinen ihminen. Ja siellä sitten taas toisaalta yhteislauletaan ja siellä on musiikin opiskelija kaverina. Tässä on yksi väläys meidän näistä etälähetystuokioista. Tätä tehtiin vuosi sitten 8 kuntaan ja siellä lähetys tapahtui kansalaisopiston tällaisesta etälähetyshuoneesta ja nyt me ollaan niin kuin 2 vuonna tehty näitä niin, että se on vuorovaikutteista, että sieltä voi lähettää niitä toiveita ja kommentoida ja se on ehdottoman paljon mukavampaa tätä showta vetävälle henkilölle, että siinä tulee sitä suoraa palautetta, jolloin siitä tulee aito tilanne. 4. porras on eri alojen välinen yhteistyö koulutuksessa ja työelämässä. Ja tämä on yksi niin kuin Voimalan semmoinen kantava porras, johon me kehitetään. Me yhteiskehitetään moniammatillisesti, luodaan uutta osaamista
rakennetaan tulevaisuuden hybridisiä ammatteja, ammattikuvia ja myös kuntoutusta edistävää toimintaa. Meillä on esimerkiksi tällä hetkellä niin kuin alkanut sellainen, vaikka se on opiskelijoiden pilotti, niin meillä on 4 oppilaitoksen sieltä Ingmanin käsi- ja taideteollisesta, konservatoriosta muusikoita, Savon ammattiaikuisopistosta lähihoitajaopiskelijoita ja sitten ammattikorkeakoululta on näitä tanssijoita ja fysioterapeutteja. Ja nämä 4 oppilaitoksen opettajat ja oppilaat luonut yhdessä rakentaneet ja kehittäneet yhdessä tämmöisen 5 kerran tuokion, joka suunnataan lapsille, jotka on 3-6-vuotiaita, joilla on hieno- tai karkeamotorista pulmaa. Ja voin sanoa, että olin siellä viime tiistaina katsomassa sitä ensimmäistä kertaa, yritin olla takaolalla siellä, mutta se into oli aivan valtava. Eri alojen ihmiset yhdessä ja ideoimassa ja kehittämässä. Ja tämä on ehkä yksi osa sitä tulevaisuuden työnkuvaa. Tämä on meidän KYSin vastasyntyneiden kuin lasten veri- ja syöpätautien osastolta tämä kuva. Täällä on heidän osaston oma lastentarhan opettaja musiikkipedagogin mukana ja siellä tehdään hyvin monenlaista yhdessä. Se on joka viikko perjantaisin 90 minuuttia. Tehdään aulassa ensiksi yhdessä, mutta sitten myöskin heikommassa kunnossa olevien lasten luona käydään siellä huoneissa. Tänä vuonna siellä on psykologityötä parina ja tämä henkilöstö, joka tässä on, niin on lasten ja nuorten osastolla. Tämä on toinen meidän erikoissairaanhoidon tällainen esimerkki. Tämä on nuorten psykiatrian osastoilta Julkulan sairaalasta. Siellä on musiikkia harrastavat psykiatriset sairaanhoitajat ja meidän musiikkipedagogi. He tekevät sen viikoittain yhdessä. Se on osa sitä hoitotyötä. Se kirjataan sinne asiakirjoihin ja siellä nämä musiikkia harrastavat sairaanhoitajat saa musiikkipedagogista osaamista ja me taas saadaan sosiaali- ja terveysalojen osaamista heiltä. Tämän otin tässä nyt vielä mukaan tähän vastasyntyneiden teholta, kun päästiin Savon Sanomiin tämän ja tämän kulttuurisote-hankkeen, johon kohta siirryn tiimoilta. Eli täälläkin meillä on kerran viikossa 90 minuuttia, noin 10 minuuttia huone voidaan käydä. Sillä tuetaan sitä vanhemman ja lapsen välistä vuorovaikutusta, rohkaistaan vanhempia käyttämään omaa ääntä ja laulamaan niille hyvinkin pienille vauvoille. Ja monitoroista on nähtävissä, että ne vauvat rauhoittuu. Eli tästä aiheesta on myös Jyväskylän yliopistosta Perälä tehnyt 2012 väitöskirjan, vaan pro-gradu-työn, ja siellä hän toteaa, että musiikki vaikuttaa lapsen happisaturaatioon nostaen veren happipitoisuutta ja laskien sydämen lyöntitiheyttä. Se rauhoittaa, luo positiivista ilmapiiriä osastolle sekä sinne niille lapsille ja perheille että sitten myös henkilöstölle sitä iloa. Tästä mä näytän sitten sen videon. Meillä on siis tämä omaishoitajaprojekti oli se, että ei eroteltukaan hoitajaa ja hoidettavaa erikseen, vaan kutsuttiin heidät yhdessä näihin tuokioihin. Tämä setti sisälti 12 eri tuokiota, joista oli 8 kertaa aktivoivaa musiikkitoimintaa, 2 kertaa tanssia ja 2 kertaa kuvataidetta. Eihän kaikki ole musiikki-ihmisiä, eli pyrittiin tarjoamaan monipuolista. Ja tässä on meidän musiikkipedagogimme, hän on itse asiassa rytmimuusikko, rumpali taitaa olla, ja hän vei ihan sinne soittimia ja rupesivat tekemään aktiivisesti tätä toimintaa. Ja tässä on sitten tanssiryhmästä myöskin kuvaa, ja tässä on ollut hauskaa se, että koska siellä arjessa helposti tulee se asetelma, että toinen on se hoidettava, niin meidän nämä pedagogit koki, että se tasavertaistui se suhde siinä, koska siellä oltiin niin kuin pariskuntana liikkeellä. Ja esimerkiksi tämä tanssi oli sellainen, joka siihen liittyy kosketusta ja siihen liittyy läheisyyttä ja se toi siihen arkeen sitä semmoista virkistystä, mikä on tärkeää. Eli vielä tiiviisti nämä. Eli esiintymistoiminta, omaehtoinen harrastaminen,
osallistavat vierailut, soveltava käyttö. Ja tämä on nyt se, mihin me ollaan niin kuin panostamassa täällä Pohjois-Savossa tällä hetkellä. Eli eri alojen väliseen yhteistyöhön koulutuksessa ja työelämässä kehitetään yhdessä, luodaan uutta osaamista, mennään kohti tulevaisuuden ristiinpölyttäviä ammatteja ja edistetään myös kuntoutumista. No sitten kulttuurisotesta. Tässä on ihan itse ottamani kuva. Silloin kun vein kulttuurisote-hakemuksen, kävin itse asiassa hakemassa allekirjoitettuna tuolta sairaanhoitopiirin hallinnosta, niin hallinnon edestä otin tällaisen kuvan. Tämä on ihan siinä lokamarraskuun vaihteessa. Meillä on hieno uusi kaarisairaala, että myöskin sitä sellaista visuaalista ja rakentamiseen ja muotoiluun liittyvää taidetta siellä on meilläkin, vaikka kerroin äsken enemmän tällaisesta osallistavasta. No, mikä on sitten kulttuurisote-hanke? Siis Voimala ei ole enää hanke, vaan sillä on nyt kumppanuussopimus. Se on 3-vuotinen ja me rakennetaan siitä pysyvää toimintaa. Ja nyt kulttuurisote on hanke, mutta tämä tuli kuin tilauksesta. Syksyllä aukesi sellainen haku Taiteen edistämiskeskuksessa, jossa haettiin juuri tätä, että miten me saisimme tämän taiteen ja nämä integroitua sinne sosiaali- ja terveysalan näihin rakenteisiin. Ja nythän on niin kuin H-hetki. Ja saimme tämmöiseen 6 maakunnan yhteishankkeeseen 180 000 euroa. Ja se on siis erityisavustusta taide- ja kulttuuripalveluiden juurruttamiseksi sosiaali- ja terveydenhuollon toimintaan. Käyttöaika on tämä vuosi. Siellä on sairaanhoitopiiri hallinnoi sitä, sitten mukana on Etelä-Pohjanmaan liitto, Pohjanmaan liitto, Pirkanmaan liitto, Kymenlaakson sairaanhoito- ja sosiaalipalvelujen kuntayhtymä Karea ja Turun kaupungin hyvinvointiala. Pohjois-Savon sairaanhoitopiiri luotsaa ja miten Voimala liittyy tähän? Se liittyy siten, että tämä niin kuin tavallaan käsiteltiin meidän täällä johtoryhmässä ja todettiin, että Pohjois-Savon alueen ohjausryhmänä voisi toimia tämä Voimalan johtoryhmä. Ja siellä itse asiassa on tämä Jorma Penttinen, joka nyt on tuossa hankkeessa puheenjohtajana, on sairaanhoitopiirin edustajana meidän johtoryhmässä. Lyhyesti, mikä tämä prosenttiperiaatteen laajentaminen, mitä se tarkoittaa, niin sillä pyritään edistämään taiteen hyvinvointivaikutuksia lisäämällä eri taiteen alojen ja kulttuuripalvelujen tarjontaa ja käyttöä sosiaali- ja terveydenhuollon hoito- ja asiakastyössä. Pitkän tähtäimen tavoite on saada vakiinnuttaa tämä toiminta sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteita ja teidän ja hyvinvoinnin seurantaan osaksi. Ja lähtökohtana on hallitusohjelma. Ja tässä niin kuin selkeästi on meidän tavoite nyt että me mallinnamme, miten nämä taide- ja kulttuurilähtöiset hyvinvointipalvelut otetaan mukaan tänne sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämiseen. Ja se toimii sitten näissä osallistuvissa maakunnissa sote- ja maakuntauudistuksen valmistelutyön muutostukena. Eli varmistetaan, että saadaan tämä tänne sisällytettyä mukaan. Ehkä tässä niin kuin ne keskeisimmät tuotokset, mitä tässä tulee olemaan, on ehkä tämä ykkönen hyvin tärkeä dokumentti keskeisistä reunaehdoista, että miten taide- ja kulttuurilähtöiset palvelut järjestetään osana sote-palveluja, ehdotuksia sinne kulttuurihyvinvoinnin sisällyttämiseksi asiakirjoihin ja näitä sopimusmittareita. Tarvitaan mallinnusta ja kriteeristöä. Itse mä niin kuin näen, että hyvin tärkeä työ on se, että me saadaan niin kuin ymmärrys tästä, että minkälaisia mahdollisuuksia tässä on. Että niin kuin saadaan se, mä näen niin kuin itse, että se tulosuunta on kunnat ja niiden sosiaali- ja terveysalat. En välttämättä usko, että ihan hirveästi pystytään niin kuin taidesuunnasta suoraan myymään uutta palvelua. Toki toivomme sitä, mutta kun me maltetaan tulla sisään sieltä sosiaali- ja terveysalojen kautta, miettiä heidän tarpeitaan, niin mä uskon, että sieltä kautta avautuu meille kulttuuri-ihmiselle nämä mahdollisuudet. Kyse on siis toimintakulttuurin muutoksesta. Luovuudella saadaan elämyksellisyyttä, voidaan edistää työn mielekkyyttä. Työntekijän näkökulmasta se lisää työhyvinvointia, työssä viihtymistä ja tuo työn iloa.
Työnantajan näkökulmasta asiakastyytyväisyys lisääntyy, sairauspoissaolot vähenee, tuottavuus lisääntyy, vähemmän rekrytointeja ja vaihtuvuutta työpaikoilla. Ja koulutuksen näkökulmasta me halutaan saada työntekijät jaksamaan ja sitoutumaan työelämään aiempaa kauemmin. Nuoret pitää saada innostumaan työstä työelämään. Esimerkiksi vanhustenhoito ei hirveästi vedä nuoria, mutta meidän täytyy kehittää työelämää ja työtä sen näköiseksi, että nuoret innostuu ja haluaa olla mukana. Kehittää tämmöisiä uudenlaisia monialaisia malleja. Tähän mä sitten oikeastaan päätän tämän esitykseni, mutta että mistä varat tähän uuteen tapaan tehdä työtä? Kun me tullaan se tämän yhteistyön kautta ja ajatellaan tämän kaikki sen yhteisen hyvän kautta, uskon vakaasti, että työelämä ja koulutus kehittyy, terveyden edistämistyö tuo säästöä, tyytyväiset asiakkaat on helpompi hoitaa siellä erilaisissa hoitomuodoissa, kun ihmiset saa ottaa niitä omia intohimojaan ja harrastuneisuuksiaan hyötykäyttöön. He ovat iloisempia työssä, se heijastuu asiakkaiseen, asiakkaiset heijastuu vastavuoroisesti, omaiset on tyytyväisiä. Tulee tällainen positiivisuuden kehä, joka tuo sitä yhteistä hyvinvointia. Mä en usko siihen, että se tulee pakottamalla, vaan se tulee oivalluksen ja yhteistyön kautta. Resursseja on, jos halutaan kehittää uutta. Esimerkiksi meillähän on sitten henkilöstön täydennys, koulutusrahovaroja, meillä on työhyvinvointirahoja, tämä prosenttiperiaatteen laajentamisen tavoite on juuri se, että nämä vakiintuu tänne. En minä nyt niin pessimistinen ole, että minä halua ja usko siihen, että tämä lisääntyy suoranakin toimintana, mutta kyllä kuitenkin uskon, että sosiaali- ja terveysalat on meidän se avain, heidän kanssaan yhteistyö. Täällä meillä on verkkosivut. Tervetuloa seuraamaan meidän Voimalan sivuja. Sinne kootaan myöskin tämän kansallisen näitä tämmöisiä alueverkostoja kokoavan Taikusydämen, joka toimii Turun alueella, Turun ammattikorkeakoulussa, niin eri alueilta tätä informaatiota ja tietoa, tutkimustuloksia. Siellä on ainakin Taikusydämellä on tuossa oma pallukka ja täällä on ajankohtaisia ja meillä on myös Facebook-sivut. Ja kun mä tulen tuolta Savosta, niin täytyyhän se puijon kuva vilauttaa. Ja sitten mä vähän muokkasin tuon meidän rakentamaan Tsembaloon erilaisen kyltin nyt ja kiitän teitä tästä hetkestä. Kiitos. Vieläkö mä sen videon pystyn näyttämään vai loppuko aika? Kyllä mä pikkusen videoajalla ollaan, mutta 2,5 minuuttia videota. Mutta keltä se on? Ei oteta keltään sitä pois. Ei toi kun tuossa.
No niin, se oli siinä. Kiitos.